Nyt se on täällä. Kauan pelätty päivä, eli se kun mun pitää pelata Valoranttia. Mä en varsinaisesti odota tätä innolla, koska mä vihaan uusia pelejä. Tai siis niiden aloittamista. Koska ihmiset on ilkeitä ja jos peleissä joku on mulle ilkeä, niin mä alan itkeen. Tämän viikon video on varmaan täynnä kyyneleitä. Nimittäin nyt katsotaan, että onko Valorantista oikeesti mihinkään. Ja katsotaan se, että kannattaako CS-pelaajien vaihtaa CS:stä Valoranttiin. Mä veikkaan, että vastaus on ei, mutta se johtuu siitä, että mä oonkin tämmönen muutosvastarinta. Mun pitäisi ehkä vähän katsoa tosta pelistä etukäteen jotain. Mä en siis tee siitä yhtään mitään muuta kuin sen, mitä mä oon niinku ohi mennä nähnyt. Musta tuntuu, että hauskanpito muuten loppu nyt tähän. Ja mulla edelleen täällä näitä synttärikoristeita. Yritän nyt tässä sitten olla dramaattinen, kun teipit jää sormiin. Mutta tästä videosta tulee varmaan aika semmonen niinku videopäiväkirjatyyppinen. Minä pelaan nyt 3 päivää niin paljon kuin ehdin ja jaksan. Ja tallennan sitä tuohon OBSiin. Mä ajattelin nyt ihan ensimmäisenä selvittää, että mistä tässä pelissä on kyse. For beginners. Pommimaahan. Me valitaan joku sankarit. Mä inhoan tällaisia niinku sarjakuvan näköisiä lastenpelien näköisiä. Mä en tykkää! Siis mä en tajua puoliakaan näistä asioista, vaikka mä aloin nää. Siis mä haluaisin nyt vaan löytää yhden eron, mitä mä pelaan, niin sitten mä pelaan sillä ja opettelen sen, niin sitten mä siirryn eteenpäin. Mä en siis tunnista, että onks nää omia vai vihuja. Voi jumalauta. One enemy remaining. Clutch. Siis mitä tässä nyt tapahtuu? Siis mä en oikeesti edes tiedä, että onks nää niinku nää vihut täällä, onks nää omia vai vihut? Ne on vihuja. Mikäs satana seinä tää? Mä laitan sinne tommosen nuolen. Se on vihankin kuollu. Ensimmäinen päivä on nyt takana ja fiilikset on aivan hyvät. Kyllä se on ei se ole ihan niin huono peli, mitä mä alkuun ajattelin. Se on itse asiassa aika hauskaa. Mutta sitä pelaa ehkä enemmän sellaisella niin kuin Dota-mentaliteetillä kuin CS. Koska esimerkiksi mulle CS on niin kuin aina ihan silleen superpotista. Niin toi on ehkä silleen vähän rennompaa. Harmi, että mun hienoin pelaukseni tosta ei päätynyt niihin nauhoituksiin, koska pistin sen välillä pois. Mutta siinä oli sellainen tilanne, että meillä oli Stimpyn kanssa 2v4 tilanne. Ja Timo sanoi, että Miisa, nyt tarvitaan niinku niitä isoja pelauksia. Niin sit mä otin heti ensin siitä 2. Ja sitten sen jälkeen Timo otti yhden ja sit mä otin sen pika ja saatiin pommi purettua. Tai siis se spike purettua. Ja huomenna jatketaan sitten joskus 1.5 päivän aikaa. Joku puskee C-longilta. Se jäi. Hyvä. One enemy remaining. Hyvä. Headshot. Spike carries last player standing. Ui! One down. Get out of my way. Last player standing. Enemy down. Run! One enemy remaining. Missä se on? Ended. One enemy remaining. Dead fool. Ui että hei. Mahtavaa miten nopeasti tossa siis tulee semmosia niin kuin oppimisen kokemuksia, koska toi on kuitenkin suhteellisen simppeli. Aika nopeasti ne hahmot oppii, kun niitä pelaa. Mun lempijuttu tähän mennessä varmaan on se
niin kuin mikä esimerkiksi on erona CS on se, että pystyy niin kuin requestaan jotain asetta. Ja sitten oma tiimiläinen voi ostaa sen ja sitten se menee niin kuin sillä. Kun eilen mulla oli semmoinen fiilis, että tota kun pelaa vähän niin kuin pelaisi Dotaa, että semmoista mukavaa lepposaa niin kuin ajanvietettä, niin enää ei tunnu siltä. Nyt tuntuu siltä, että ollaan menty sinne niin kuin syvään CS-päätyyn. Että aivan täysiä koko ajan. Niin toi on ehkä silleen vähän rennompaa. Että semmoista mukavaa lepposaa niin kuin ajanvietettä. Yksi jäi selkä. Ai vittu, että poraa. Alhaalla. Yksi longin vasen. Sortti jäi. Missä? Jäi siitä. Vähä. Taitu kaksi. Jäi. Taitilla jäi. Selkä vika. Yeah. Sä oot kovin jätkä meidän tiimistä. Äläkä sitä unohda. Backside 1-10 hoppa. Ikkunas yks ammattu. Tarvii jeesi ikkuna. One enemy remaining. Eikki tullu oikealle, nyt vasemmalle, tullu vasemmalle. Hei, nyt mä pääsin 20 Timoon! Mä en oo ikinä ollut 20. Kolmas päivä takana, eli viimeinen päivä. Rankeria pelattu nyt pari peliä ja... Mulle siis varoiteltiin siitä etukäteen, että tonne on tosi moni niinku mörköpelaaja päätynyt. Esimerkiksi tosi paljon lolipelaajia, jotka koskaan pelannut FPS-peliä, on päätynyt pelaamaan tonne Valoranttiin ihan niinku kokeillakseen ekaa kertaa. Sen mä vaan sanon, että siinä joka menet kokeilemaan Valoranttia ensimmäistä kertaa, niin info, please. Suu auki. Kun jotain tapahtuu, niin avaa se sanainen arkkusi. Mikään ei ole niin ärsyttävää, että tyyliin sovitaan, että nyt räjähdetään valolla saitille. Valo lentää, itse räjähtää saitille. Sitten muu tiimi kämppää jossain kylppärissä. Ja on silleen, no ei mennyt, kun siellä oli niitä vihuja. Niin on. Niin on. Se tavoite on nimenomaan mennä sillä valolla, jotta voidaan tappaa ne. Sitten itse kuolee sinne saitille ja siis... Vähän rennompaa. Koska siis ei ole mitään väliä, vaikka ei osu. Se on oikeasti, siis sillä ei ole niin paljon väliä, kunhan yrittää parhaansa ja pitää vain sen sanaisen arkkunsa auki. Mutta lopputulemana tältä kolmelta päivältä, niin peli on kyllä todella jees. Mutta voi olla, että mä pysyttelen siellä Unrankedin puolella, jossa sitten ehkä rusinat ei rasahtele ihan niin paljon, vaikka tulisi ketä vastaan. Mutta voin kertoa, että näiden pelien perusteella mun rankiksi tulee Iron 1. Siis se huonoin, mitä voi tulla. Jos se näistä peleistä sen kalibroi, niin ei ole kuulkaa toivoa paremmasta, voin sen kertoa. Todella hauska pelata kavereiden kanssa, ainakin silloin, kun ei mene hermoa. No niin, muita pelejä pyydettiin ja muita pelejä tässä nyt sit oli. Olihan tää aikamoista juurtoa, mut oli kiva huomata, miten nopeasti tossakin pääsi edes niinku vähän siihen peliin kiinni. Varsinkin kun oli tiimikavereina jengiä, jotka tiesi, miten se peli toimi ja jolta pystyi kyseleen esimerkiksi pelimekaniikoista. Mut miksi just Valorant? Tää on sekä yleisesti eSports-skenessä että meidän kyselyissä ollut selkeästi kiinnostavinta CS:n lisäksi, jonka takia päätettiin sitten tähän tarttua. Plus se, miten Valorant on ottanut jalansijaa näin nopeasti, on musta hirmu kiinnostavaa. Muun muassa Overwatchin yksi parhaimmista pelaajista, Sinatraa, on ilmoittanut vaihtavansa Valoranttiin, vaikkei mitään skeneä edes vielä ole. Ja muun muassa tämänkin takia jopa puhutaan nyt Overwatch Leaguein lopullisesta tuhosta. Kaikki ei kuitenkaan ole ollut ihan yhtä innoissaan tästä, ja mä puhun nyt mistäs muustakaan kuin Valorantin Vanguard-nimisestä anti-cheat-ohjelmasta. Jengiä kuumottaa tässä pääasiassa kaksi juttua. Vanguardin pääsy Kerneliin ja Tencent. Mä lueskelen tässä just meidän editoijan muistiinpanoja, enkä oikeastaan ymmärrä asiasta yhtään mitään. Otetaan siis vähän asiasta selvää ja laitetaan viestiä meitsin Valorant-senseille Stimbylle. Minkä takia jengi kuumottelee tota Vanguardia?
Nyt se vastas. Tossa on yksi hyvä artikkeli aiheeseen. Tutustutaan vähän, että mistä tässä nyt on kyse. Eli käytännössä Vanguardilla on pääsy sun koneen kerneliin, eli ytimeen. Siis syvemmälle kuin edes sun admin-käyttäjä. Redditin artikkelissa tilannetta kuvaillaan niin, että jos kyseessä olisi auto, niin sen sijaan, että se Vanguard olisi kamera, joka varmistaa vaan sen, että kuski ei hölmöile, on se enemmänkin laite, joka hallitsee koko moottoria. Eli siis ohjausta, jarruja, kaasua, kaikkea. Periaatteessa siis Vanguardilla on pääsy lähes kaikkeen, mitä sä sillä sun koneella duunaat. Se voi teoriassa mennä sun selaimeen ja viedä sun tallennetut salasanat, lukea ne, kun sä kirjoitat niitä, ja päästä esimerkiksi sun mukana sun verkkopankkiin. Sen lisäksi se on koko ajan käynnissä. Se aukeaa jo ennen kuin sä edes kirjaudut sille omalle käyttäjälle sun koneella. Ja alkuun ainoa tapa sulkea se oli uninstallaa koko Vanguardi. Sitten minä on lisätty ominaisuus, että se voi sulkea erikseen, mutta pelin uudelleenkäynnistys vaatii koko koneen uudelleenkäynnistämisen sen jälkeen. Kolmanneksi tässä jengiä epäilyttää se, että sillä on pääsy myös jokaiseen ulkoiseen laitteeseen, minkä sä yhdistät siihen sun koneeseen. Eli esimerkiksi sun puhelimeen, kameraan tai ulkoiselle kovalevylle. Jopa mua alkaa pikkuhiljaa epäilyttää tämä. Eikä tietenkään edes vähäisimpänä. Valorantin tekijä Riot on Tencentin omistuksessa, joka taas on kiinalainen tämmönen megajätti superhyperfirma. Siis kiinalainen. Eli spekulointien mukaan joku Valorantin koodaajanörtti voi katsella sun kanssa samaan aikaan sitä pokea, mitä sä katot. Tätä kaikkea perustellaan sillä, että halutaan oikeesti laittaa stoppi hakkereille ja huijareille, ja siksi nyt on otettu niin kuin isot aseet käyttöön. Riot on jopa luvannut 100 000 sille, joka löytää jonkinlaisia bugeja tuosta anti-cheatista, sillä heille on omien sanojensa mukaan tärkeää luoda pelaajia arvostava peli ja peliyhteisö. Huolimatta anti-cheatin aiheuttamasta närästä, on silti Valorant niittänyt menestystä ja on lähes aina Twitchin katsotuin peli. Tässä kuitenkin täytyy muistaa se, että droppien saaminen peliin useimmiten edellyttää striimien katsomista, jolloin jengin on pakko katsoa niitä striimejä, jotta pääsee ylipäätään pelaamaan. Kiinnostavaa onkin siis nähdä, että miten muut pelit reagoivat Valorantin nosteeseen ja onko peli Apexin lailla tälleen niin kuin enemmänkin hetken huumaa, vai jääkö se skenen sydämiin ja nousee CS:n ja Dotan rinnalla yhdeksi suosituimmista eSports-peleistä. Ihan vielä ei ehkä jokaisen CS-pelaajan kannata miettiä Valoranttiin vaihtoa, mutta innolla kyllä odotetaan, että mitä tästä tulee. Laita kanava tilaukseen ja kommentoi alas, joko sä oot päässyt testaamaan tätä paljon puhuttua Valoranttia. Sitten noi zumbikuvat. Sä voisin ottaa ne tähän hattu päässä, niin osaa. Tähän mun pitää olla silleen.